Okei. Ja ilahduttavaa minustakin nähdä tällainen joukko aktiivisia RAIN käyttäjiä, jotka olette ilmeisesti kiinnostuneita siitä, miten palvelutarpeiden arvioinnista päästään sitten oikeaan palveluun. Osa teistä todella tekee sitä työtä siinä palveluohjauksen kohdassa, osa tekee työtä sitten siinä palvelun tekemisessä. Ja kaikki olette kiinnostuneita siitä, että se juuri teidän asiakkaanne saa sitä, mitä tarvitsee. Tämä kaavio, kuvio kertoo siitä, miten tämä asiakkaan asia etenee. Se on ajatuksellinen malli, jota on käytetty nyt hyväksi, kun on hallituksen kärkihanke, jossa on tarkoitus kehittää kotihoitoa iäkkäille ja omaishoitoa kaikenikäisille ja perhehoitoa. Se malli on ajatuksellinen pohja siitä, että mitä asioita ja missä kohdissa pitää kehittää. Ja vaikka se on malli, joka on ajateltu ja piirretty sitä, siis sen kärkihankkeen suunnittelua varten, se itse asiassa auttaa ymmärtämään myös sitä kysymystä, miten RAI-välineillä voidaan edetä siihen, että meidän asiakas saa juuri sopivaa palvelua. Lähdetään liikkeelle siitä, että tämä ylinrivi on se, mitä avun tarvitsijalle, sille asiakkaalle oikein tapahtuu. Hän ja yhdessä lähipiirinsä, perheensä, omaistensa kanssa jollakin tavalla huomaa, että nyt ei ole kaikki hyvin. On jokin ongelma, johon ehkä tarvitsisi apua. Ja se avun tarve, se ongelma tulee selviteltäväksi palvelun ohjaaja henkilölle tai organisaatiolle, joka tekee sitä palvelun ohjaustoimintaa. Usein se on esimerkiksi kotihoidon vastaava tai palveluohjausyksikkö tai neuvontayksikkö, tai sitä voi tehdä monenlaiset ihmiset. Mutta hän selvittelee ja päätyy käsitykseen, että no mikäs tässä on palvelutarve. Jos sitä ei ole, tai jos se saadaan siinä neuvonnalla ratkaistua, niin sitten ongelma on ratkaistu ja se palaa takaisin siihen, että asiakas voi tyytyväisenä jatkaa elämistä. Mutta jos sitä on, sille tehdään suunnitelma ja ryhdytään tekemään sitä. Annetaan sitä sopivaa apua, josta Arja juuri puhui, joka mahdollistaa sen, että voi hyvin. Ja ne oli pari aika hyvää lausetta, mitä Arja siinä äsken diassaan esitteli. Voin hyvin, kun on perhe ja läheiset lähellä. Eikä kolota ja voi elää täysillä. Ja ihan hirveän tärkeä, tiedän, että läheiseni voivat hyvin. Se on osa sitä, voin hyvin, kun läheiseni voivat hyvin. Että löytyy se luottamus siihen, että tämä järjestelmä toimii. Tehdään apua ja se avunantaja tietää, seuraa, oliko tämä nyt riittävää, oliko tämä oikeaa, oliko muutos. Ja jos on jotakin muuttunut, niin sitten voi olla, että joudutaan menemään uuteen palvelutarpeen selvittelyyn ja tekemään ihan uusi suunnitelma tai sitten vaan vähän säätämään sitä apua. Mutta sitten saavutettiinko tavoite? Jos saavutettiin, vielä asiakas itsekin ja hänen lähipiirinsä miettii, onko se tavoite saavutettu ja vasta sitten ongelma on ratkaistu. Ja täällä koko ajan se, joka johtaa tätä, ja mehän itse johdamme omaa työtämme myös, ei vain esimies tai palvelualueen johtaja tai hyvinvointipalvelujohtaja, vaan jokainen itsekin kerää tietoa koko tästä tapahtumisesta ja ymmärtää, minne ollaan menossa. Ja siksi tämä johtaminen on tänäänkin tässä mukana, vaikka
tänään seminaari ei ole erityisesti kohdennettu johtamiselle, mutta se, että jokainen meistä ymmärtää, mitä pitää muuttaa, kun asiakkaan tilanne muuttuu. No joo, nyt sitten pikkusen puretaan auki, että no mikä se tarve oikein onkaan, kun siis sopivaa palvelua asiakkaan tarpeisiin. Tarve ei ole mikä tahansa, että voi kun sais, vaan tarve on jokin ongelma, elämän kurjuus, se, että ei voikaan elää, ei voikaan hyvin, mutta sellainen ongelma, johon voidaan vaikuttaa ja vielä jollakin realismilla. Muutoin se ei ole tarve, muuten se on ehkä elämän kurjuutta tai muuta, mutta jos ei ole keinoja vaikuttaa siihen, se ei ole tarve. Mitä ongelmia? Näitä on monenlaisia ja kaikki ei ole vaan sitä, että mikä toimintakykyongelma olisi. Toimintakyvyn eri osa-alueet on kyllä sellaisia ongelmia, joihin, jotka saattaa hyvinkin olla tarpeita ja joihin saatetaan hyvinkin jollakin keinolla vaikuttaa. Ja ne liittyy tällaiseen ongelmaan, että haluan tehdä. Haluan elää täysillä, mutta en kykene. Sitten on huoli. Kyllähän minä nyt pärjään, mutta miten pärjään sitten, jos tapahtuu ja sitten mitä tahansa tapahtuukin. Tämä on riskien ymmärtämistä ja riskien ennakointia. Vanhan ihmisen ongelma, joka saa tällaisen ilmenemän, että eihän nyt tämmöisellä enää ole mitään väliä. Toivottomuusongelma, yksinäisyyskin siihen, arvottomuuden kokemus. Nämäkin on ongelmia ja kysymys, onko ne tarpeita, jos niihin voidaan jotenkin vaikuttaa, ne voi olla tarjolla ja voidaan realistisesti vaikuttaa. Voi jos vielä joskus, unelmia. Kuntoutumisen mahdollisuuksia ja sitten elämän loppuvaihetta painottaa se toive, se huoli, että kun ei tarvitsisi kovin paljon lopussa kärsiä tai edes siinä juuri nyt, kun ei niin paljon kolottaisikaan, mutta erityisesti elämän loppuvaiheessa. Kaikkia näitä ongelmia kartoitetaan, kun tehdään sitä palvelutarpeiden selvittelyä ja kun sitä tehdään kokonaisvaltaisesti ja siinä käytetään sitten RAI-välinettä, niin sitten se on helpompi kertoa muillekin, mitä nyt on tullut tehtyä ja on tullut tehtyä, katsottua vähän näitä kaikkia alueita. Entä se voidaan vaikuttaa osa? Voidaanko vaikuttaa? Mihin pyritään? Onko keskusteltu asiakkaan kanssa siitä tavoitteesta? Se juuri sopiva palvelu ei oikeastaan ole juuri sopivaa palvelua, ellei se asiakkaan ääni ole siinä myös mukana. Jollei hänellä ole käsitys siitä, mikä on mahdollista ja mikä ei, ja mitä se merkitsee, että autetaan, että kuntoutetaan, että muutetaan olosuhteita, että sovitaan toimintatavoista. Joihinkin asioihin voidaan vaikuttaa tuella, jatkuvalla tuella, sillä että käydään tekemässä ruokaa ja huolehtimassa siitä, että ateriat toimii, että käydään hoitamassa lääkitykset kuntoon ja haavat kuntoon, että käydään valvomassa, että asiat sujuu niin kuin niiden on ollut tarkoitus sujua. Mutta se toinen osa kyllä on, voidaanko vaikuttaa, ja tämä, että voidaanko jokin ongelma oikeasti ratkaista, korjata, edes lievittää, parantaa. Ja melkein kaikkien meidän ongelmakimpussa, ja mitä vanhemmaksi tulee, sitä laajemmissa ongelmakimpuissa on joitakin asioita,
jotka oikeasti voitaisiin korjata. Pieniä asioita tai isompia asioita. Ja sitten kun ne on korjattu, niin se pala kerrallaan olisi vaikutus. Se, että löydetäänkö me sellaiset asiat, jotka on vaikutettavissa, se on sitten osaamista. Se ei ole vain kartoitusosaamista, siis esimerkiksi raivälineen käyttöä, vaan myös sen ymmärtämistä, että mikä tässä nyt oikein on takana. Ja se voi olla sosiaalista osaamista, se voi olla hoidollista osaamista ja se voi olla lääketieteellistä tai kuntoutuksellista osaamista, sen ymmärtämistä, että tässä oikeasti voidaan vaikuttaa. Mistä oikein on kysymys? Mä käytän sanaa diagnoosi, koska mä oon lääkäritaustainen, mutta se sama ajatus, että mä ymmärrän, mistä on kysymys, koskee myös muita osaamisjoukkueita. Ja sitten voidaan vaikuttaa, ei vain yhden ihmisen voimin, vaan tehtäväjaolla, kuka voi tehdä ja mitä. Ongelma, johon voidaan vaikuttaa realistisesti. Realismi lähtee kyllä liikkeelle siitä, että pitää unelmoida mahdottomia. Ja sitten pitää tavoitella jotakin, joka voisi olla mahdollista. Ja sitten tehdään suunnitelmat järkevästi resurssien rajoissa, sellaisia, mitkä voidaan pitääkin sitten ne suunnitelmat. Ja voidaan tehdä. Ja sitten tehdään. Sitten tehdään uskollisesti sitä, mitä on tarkoitus tehdä. Ei luovuteta siinä. Ja sitten se oikeastaan kaikkein tärkein. Onko saatu aikaan? Se pitää tehdä näkyväksi, niin silloin tiedetään, oliko tämä palvelu, tämä apu siihen tarpeeseen juuri sopivaa. Realismi lähtee mahdottomien unelmoinnista. Muutamat ajatukset näistä, minkälaisia ne ongelmat on. Ja ne ongelmat, jotka kuuluu ryhmään, haluaisin tehdä, mutta en kykene, toimintakykyä, liikkumisen vaikeuksia, ADL, IADL-vaikeuksia selviytyä arkitoimista, joka ei ole vain liikkumisen ja lihasvoimien ja tasapainon ongelmia, vaan myöskin kognitiota ja talouttakin, sosiaalista asiaa. Tunteita. Iloisia tunteita, ahdistus, pelko, kiukku, epäluulo, kaikenlaisia tunteita, jotka vaikuttaa tähän. Nämäkin on ongelmia, jotka liittyy siihen, että kyllä haluaisin tehdä, mutta en kykene. Ajattelu ja muisti, tämä meidän vanhusihmisten suosikki, kognitiokysymys, dementia-asiat. Osallisuutta. Vanhat ihmiset syrjäytyy helposti ja heidän ylitsen puhutaan. Osallisuutta tärkeiden ihmisten kanssa. Perhe, läheiset mukana, lähellä, niin kuin siinä Arjan diassa oli kouvolalaiselta saatua viestiä. Ja omassa elinympäristössä. Joka elinympäristö voi olla sellainen kuin se on nyt, tai sitä voidaan muuttaa. Ne, jotka on käyttänyt raivälineitä, onko nämä tullut kartoitetuksi? Eiks vaan? Kaikista näistä on käsitys, kun meillä on asiakas kokonaan arvioitu. Mitä tehdä, jos? Miten pärjään sitten, jos jotakin tapahtuu? Epävakauskysymys, riski. Onko vaara, että tässä tulee äkillisiä sairastumisia? Onko vaara, että kaadun seuraavaksi? Raihnaus. Meillä on raissa ihan suoraan laskettuja mittareita siitä, että on kaatumisvaara-arvioita, on chessiä, jotka on maple. Luokituksia, jotka kertoo siitä, että vaikka kaikki olisi hyvin juuri nyt, kaikki ei ole vakaasti hyvin. Myös sairastumisia aikaisemmin, omaiset ja läheiset, jotka ehkä on nyt mukana, onko ne kuormittuneita?
Ja sitten se tieto siitä, että miten juuri tässä elinympäristössä ympäristön muutosvaarat, liukkaudet tai sääasiat vaikuttaa siihen, että pärjäänkö jatkossa. Ja rahakysymykset. Kun on terveydestä kysymys, kun on toimintakyvystä kysymys ja vanhoista ihmisistä, niin äkkiä saattaa tulla yllättäviä menoja ja taloustilanteen muutoksia, jos lähipiirissä tapahtuu jotakin, puoliso jää pelistä pois, hänen eläkkeensä jää pelistä pois. Riskejä, joihin olisi tarpeen varautua ja vastata siihen huoleen, miten pärjään jos. Myöskin näistä riskeistä RAI-kartoitus antaa ihan kohtalaisen kuvan. Arvottomuuskysymys, fatalismi, se, että eihän nyt vanhan kanssa juuri mitään kannata tehdä, kun tämä on tätä elämän loppua. Ei pidä paikkansa. Fatalistinen harha on harha. Kaikenlaiset gerontologiset tutkimukset on ne lääketieteen pohjalta tai hoidon pohjalta tai sosiaaliselta pohjalta osoittaa, että paljon voidaan tehdä. Kunhan otetaan vakavasti. Kunhan vanha ihminen otetaan tosissaan mukaan, tiedetään, että hänellä on arvoa ja luodaan myös sitä tulevaisuutta. Että siinä tulevaisuudessa on toivoa, kun siinä on tavoitteita. Ja siihen tavoitteen saavuttamiseenkin voi uskoa, kun tietää, että edellisiäkin tavoitteita on saavutettu. Ja sitten kun ruvetaan lupaamaan jotakin, niin se tuo sitä luottamusta, että tähän voidaan luottaa jatkossakin. Unelmoida. Vielä jois. Ja unelmoit pois. Ja joskus ne unelmat on epärealistisia, mutta joskus ne on mahdollisia. Kuntoutuminenkin on mahdollista. Jos saisi pienen lisäavun, ei kaikille, mutta monille. Apuvälineet, ympäristön muutokset, kuntoutumisosaaminen, lähipiirin mukaan ottaminen ja asiakkaan omat voimavarat. Kun asetetaan tavoitteita ja ruvetaan seuraamaan niitä. Ja jälleen kerran RAI ohjaa ajattelemaan, onko kuntoutumisen edellytyksiä. Ja sitten on tämä kärsimyksen lievittäminen, vaikka ei voitaisi parantaa, vaikka ei voitaisi kuntouttaa, vaikka tulevaisuus olisi dementian vuoksi kovin sumea, ei edes näkypiirissä, ja vaikka loppu alkaa olla oikeasti lähellä, silti ihmisen auttaminen on mahdollista ja sen tunnistaminen, että hänellä on jotain, mitä pitää tehdä. Onko tämä realistista? Onko RAIN kokonaiskartoituksen perusteella nähty kaikki nämä ongelmat? Onko realistista auttaa? Muistaen, ettei kaikkea tarvitse tehdä vain omin voimin, vaan voi tehdä yhdessä, oman tiimin kanssa, yhdessä asiakkaan kanssa, yhdessä asiakkaan lähipiirin kanssa. Lisäapua läheltä. Kysy kaverilta. Kysy terveyskeskuslääkäriltä. Kysy fysioterapeutilta. Hae apua. Jos vieläkään ei riitä, muillakin on ratkaisuja. Ei tarvitse edes olla se oma organisaatio, joka sen ratkaisun hakee. Eikä edes tarvitse itse keksiä niitä kaikkia ratkaisuja. Jollakin muillakin voi olla osa tästä vastuusta. Ei kun oikeasti. Se, mitä voidaan tehdä, se luvataan. Se, mikä on luvattu, se tehdään. Ja sitten, kun on tehty, se tehdään näkyväksi, että on tehty ja että on saavutettu. Sillä tehdään realismia. Joten RAIN kanssa, kun tehdään sitä työtä yhden asiakkaan kanssa, sen oman asiakkaan kanssa, sillä asiakkaalla on asia. Se oli se ongelma, joka tulee tänne peliin mukaan. Miksi tuntuu siltä, että en pärjää? Tehdään kokonaiskartoitus ja ymmärretään, mistä tässä kaikessa on kysymys
ei vain teknisesti, vaan sen ihmisen, sen asiakkaan ihmisen kokonaisnäkökulmasta. Ja sitten, kun nähdään, kun tiedetään, tällä ihmisellä on nämä ongelmat, se otetaan tosissaan. Se RAI-arviointi, sillä on merkitystä. Do something about it. Tartu siihen. Älä jää makaamaan, vaan ota vastuun. Se toinen taso on, että RAI-arviointi yhteisenä työkaluna antaa mahdollisuudet reiluun peliin. Siihen, että kaikille ihmisille tehdään samanlainen kokonaiskuvakartoitus kaikille asiakkaille. Kaikille käytetään yhteisiä periaatteita siitä, miten tätä tarpeita fundeerataan, miten annetaan, etsitään niitä oikeita ratkaisuja. Ja on yhteinen kieli puhua siitä. Joo, sieltä voi olla tuota kriteereitäkin, mutta tärkeämpää on, että löydetään keinoja siihen ongelmaan, siihen asiaan. Ja sitten on seurannan työkalut. Yksilöratkaisut on vastuullisia, tiedämme miksi teimme sen yksilöratkaisun, voimme sen takana seisoa omassa tiimissä, oman esimiehen silmissä, omaisille viestitettäessä ja tiedämme seurantatiedoista, että onnistuimmeko tässä. Onnistuimmeko löytämään myös muistisairaille ratkaisuja, jotka ei vaadi muuttamista hoivaympäristöön, vaan ihminen voi jatkaa asumista kotona. Löysimmekö ratkaisun, joka johti kuntoutumiseen, toimintakyvyn paranemiseen, oireiden lievittymiseen. Tämä seurannankin välineet on osa sitä työkalupakkia, joka teillä on käytössä. Joten mistä se sopiva palvelu sitten löytyy, kun ymmärretään asiakkaan tarpeet? Se ajatus on, että se ongelma, vaikka se on lähtökohta, se ei ole se lopputulos, vaan lopputulos on se, että sille joko on tai useimmiten on jonkinlainen ratkaisu, ei ihan aina, mutta haetaan ratkaisua. Sen sijaan, että mietitään, mitkä on palvelut, mikä on se palvelu, mitä me aiomme tarjota, kysymme, mikä on se tavoite, mitä tavoitellaan. Ja se puhutaan asiakkaan kanssa ja sovitaan, mitä pitää tehdä. Ei mietitä niinkään sitä, että mitä apua sinä tarvitset, vaan mikä on se, miten voit elää omaa elämääsi. Siitä, että mitä minä teen, minä ammattihenkilö, minä hoitaja, mitä minä teen. Se on tietysti se, miten useimmat meistä lähtee ajattelemaan omaa työpäivää. Mutta se asiakas on se sinä. Sinä elät. Sitä tässä tehdään, miten sinä elät. Ei jäädä odottelemaan, että jotain tapahtuu, jotain ikävää tulevaisuudessa, vaan varaudutaan siihen, suunnitellaan, mietitään. Meillä on jo suunnitelma B siltä varalta, että siellä tulee seuraava virtsatieinfektio tai seuraava kaatuminen. Ja kun tapahtuu muutoksia sen yhden asiakkaan tilassa, ne ei ole aina katastrofeja, vaan lähdetään siitä ajatuksesta, että muutokset on aina yksi askel siinä meidän onnistumisten ketjussa. Se oli minun showni siinä. Kiitos, Matti.